tässä ollaan siikaongella ja ruvetaan rakentamaan siikaonkeen. Eli laitetaan ensin paino, tämmöinen liukupaino, joka liukuu siimaa pitkin. Lyödään se tuolta. Noin. Ja sen jälkeen laitetaan leikari tähän, joka toimii sitten topparina tuonne alaspäin. Tähän käy. Mikä solmu nyt, mikä kukainen tuottaa, niin tämän eri pois. No, elikkä paino toppaa tuohon ja me laitetaan tänne leikarin toiseen päähän tapsi, jossa on koukku. Tämä voi olla sellainen 0,5 metriä, 70 senttiä. Kiinnitetään tänne toiseen päähän leikaria. Sitten matoni ei laiteta sitä sillain perinteisesti tuon koukun myöntäisesti, vaan laitetaan se tosta läpi. Sitten koukku uudestaan läpi. Työnnetään suoraksi tuohon koukun varteen, että se mato on tuossa suorana. Niin silloin se siika saa imastua se helposti. Et se on vähän semmoista legendaa, että koukku ei saa näkyä. Et jos se on mutkalla, niin siialla on aika pieni suu, niin se hankaloituu se homma heti. Siinä meillä nyt on valmis viritys, eli tämä kun heitetään tonne, toi mato jää pohjaa ja jätetään siimaasta vähän löysälle. Siika lähtee, niin tää luistaa täältä. Eli se saa vertyä, jos se on kiinteä, niin silloin se siika joutuu raahaa myös sitä painoa ja se tuntee se aika helposti, niin tää liukupaino on tässä hommassa kyllä hyvä. Et meillä on tässä nyt 40 grammanen, riippuen vähän virtauksista, niin aina sen mukaan vähän hakee sitä painoa. No minkälaiset välineet pitää olla siianonginnassa? Tähän periaatteessa käy lähes mikä tahansa virveli seassa. Nyt on 270 pitkä niin vapa, sen saa pystyy tuonne kivikkoon ja sitten on aika helppo tarkkailla taivasta vasten, kun se on pitkä ja sanotaan, että sitten pääsiimana joku 0,25-0,30 monofiili. Kuitusiima, varsinkin jos on virtauksia, niin sitten vaan se virtaus tarttuu ja kuljettaa painoa pohjaa. Ja toi tapsi saa olla semmoinen 0,20-0,22, se on aika sopiva. Kestää kumminkin, sinne saattaa muutaman kerran meritaimenkin napannut, niin jos on ihan ohkaset, niin siinä. Ja näitä tapseja, niin näitä kannattaa pitää valmiina. Kun siika ottaa, niin se on lähes aina ihan mahalaukussa. Niin sitten vaan vaihtaa uuden tapsi heti ja sit voi rauhassa verkailla sen kalan. Koska siika liikkuu parvessa nopeasti ja on hyvä saada nopeasti se takaisin. Ja kela käy lähes. Mutta sanotaan nyt joku 2-tonninen kela, niin on ihan sopiva. Minkälaista paikoista siikaa kannattaa hakea? No kyllä siika keväisin, niin kannattaa hakea semmosia kapeita virtasalmia, jossa virtaus pitää sen pohjan puhtaana. Siika käy sieltä tonkimassa sapuskaa. Eli tuo etelämmässä on nousee niitä matoja keväällä lisääntyy, niin tällä seudulla niitä ei ole, mutta ne tulee syömään näihin mataliin virtasalmiin. Että tämmöiset on semmoisia niinku heti alkukauden paikkoja, mihin kannattaa kyllä mennä.
sen tosiaan voi niin kuin jos on tosi rikkonainen ja levänen pohja, niin voi laittaa tuon painon yläpuolelle tapsiin, jolloin se pysyy tota irti pohjasta, mutta yleensä tämä on parempi, että se mato makaa tuolla pohjalla, niin se kala löytää sen kyllä sieltä. No. Ja tuota, sitten käytetään tämmöisiä tukia, mitä vasten tämän voi laittaa. Jätetään se aika pystyy. Se näkee kauempaakin. Ja sitten tota, niin, tämä täältä vähän löysää siimaa, että tota, se siika ei tunne sitä heti sitä painoa siinä ja tota, se kyllä rauhassa se tarve, se on yleensä aina mahalaukussa ja sen jälkeen vaan sit odotellaan, että vapa rupeaa tärisee ja siinä vaiheessa ei ole kiirettä, että se voi antaa sitten olla hetken aikaa, että se kerkiää syömään sen maron kunnolla. Että hyvin harvoin pääsee sitten irti, kun tota sen maron on. Ja kausi kestää yleensä siihen asti, että vedet rupeaa lämpiään niin paljon, että sit tulee tota, särkeä ahventa kaikkea muuta kalaa niin paljon, että toi se ei siika enää sitä kerkiä sieltä löydy. Lepposta puuhaa keväinen meri. Olen usein sanonut, että jos tässä kalastuslajissa iskee ressi, niin sitten ei sovi kyllä minkäänlainen kalastus. Nyt tässä on viritelty siikavehkeet ja tässä huomattiin, että nyt vavan kärki alko hiukan notkuu ja hiukan aikaa odotettiin, että tota, se nielasee kunnolla sen syötin. Ja nyt me voidaan pikkuhiljaa sitten ruveta katsoa, että mitä sinne siimon päähän on eksynyt. Mikä järin valtava, mutta ruokakala. Äsken piriteltiin ja tota, ihan kaunis siika. Oikein siellä, hyvä ruokakala. Siellä on seuraava kala sitten jo. Erittäin mukavaa puuhaa ja oikein loistavia ruokakaloja. Sitten kun se parvi iskee, niin kaverilla on heti vieressä kalaki. Siikahan se siellä. Ei ihan 2 kilon siika, mutta nätti. Nätti soppakala. Tämä ei ehtinyt niellä sitä niin syvälle. Ei. Voitiin vähän aikaisin. Mikä on siian kalastuksen fiilikset? Kivaahan tämä on, lepposaa. Ei tässä ressiä tule niin kuin harritaan. Kyllä. Mutta mukavaa, mahtava keväinen luonto. On hanhia ja on... No, siellä taas joku sähköttää ja annetaan vähän löysää. Ja on pieni hetki vielä ihmeellä. Katsotaan. Vesi kylmää, niin pikkusen aurinko rupeaa lämmittämään, niin se aktivoituu heti. Ja siikahan se siellä. Kyllä aika syvälle. Ei koukkua näy, että ei tarvitse pelätä, että karkuu. Tämä on lystiä.
Siikahan se siinä. No. Kaunis, hyvä ruoka. Whitefish. Taimen, joo. Pikku taimen. Kaunis kalko. Oi, oi. Näinkin voi käydä siikaongella. Alamittainen taimen, niin nehän tulee varovasti vapauttaa ja irrottaa. Nähdään parin vuoden päästä.